Tässä on puukko Black-Opsista. Sillä tappaa ykkösroundista ykkösellä, kakkosroundilla kakkosesta ja niin edespäin. Tässä on haulikko. En muista mikä sen nimi on. Mutta siinä se on hyvä. Sen näin on Olympia. Se on hidas lataamaan. Tyyliin ja sit se ladataan tosi hitaasti. Tässä on M16. Se on hyvä. Siinä. Tässä on Uzi. Se on tällainen vähän niinku konepistoolin näköinen. Tässä on pistooli, tällainen outo. Ja siinä se on aika huono sinänsä. Tässä on konekivääri, mikä on huono siinä. Kaksipiippunen pistooli, voit itse. Se tehdään yhdellä tavalla, mä en voi kertoa sitä. Se on viimeinen ase ja se on tällainen, miten se sanoisi? Tässä mä osaan selittää, mutta on siinä hyvä. Ja sit mennään, oliko se Mod of Deadin siihen yhteen kohtaan, mihin mä jäin. Mä jäin tällaiseen kohtaan siinä, niin mä kuolin siinä. Mulla oli tässä M16 ja Knife. Tässä tulee YK, K4 ja 5 zombie. Mun takaa tulee 3. Mä en huomannut, että mun takaa tulee. Mä ammun noita tuolta. Sitten mä käännyn. Mä näen noin. Sitten mun sivusta tulee 1. Sitten mä käännyn. Yritin puukottaa sitä. Mut se tappoi mut. Näin. Sitten mä kuolin. Sitten toinen kohta oli melkein samanlainen. Mä tein hienon tapan. Mä juoksen. Hyppään tuolille. Hyppään tästä. Knifella vedän tästä. Tapan ton. Juoksen tänne. Ammun tuon tyypin. Noin kuolee. Sitten toi vielä tuolta. Näin siinä kävi. Kiitti kun katsoitte mun videon. Tää mun hieno äijä kiittää teitä myös. Ja ei tässä auta mikään muu kuin sanoa, että mulle tulee toinen video jossain vaiheessa. Mä en tiedä koska. Ehkä huomenna. Ja tässä on tää tyyppi. Ja nyt mä esittelen näitä zombeja vielä. Tossa on ykköszombi. Tossa on kakkoszombi. Tossa on 3. Tuolla on tossa. Ja sitten tässä on aseet vielä. Kaikki yhdessä. Odottakaa hetki. Mä viihdin laittaa näitä. Ja tässä on nämä kaikki aseet mitä on. Ja kiitti vielä kun katsoitte nää. Ja kattokaa se mun seuraakin video.